Kiitos. Moi, mä oon Ilkka Kaukoranta, SAK:sta ekonomisti. Teille oli luvattu Sinikka Näätsaari, sosiaaliasioiden päällikkö, mutta hän on sairas, niin mä tulin tuuraamaan. Toivottavasti ei ole valtava pettymys. Huomaan, että yleisö on vähentynyt suhteessa aamupäivään mutta on tää väkeä vielä. Mutta siis tulorekisteri, kansallinen tulorekisteri oli mulle annettu aihe. Se on sosiaaliturvan ja kannustinloukkujen tämä uusi suuri kurpitsa, jossa tämä perustulo on odotettu ja toivottu, ja se on ollut se ihmelääke kaikkeen, niin tulorekisteri on vähän niin kuin samaa virkaa nyt ottanut. Siihen on ladattu hirveästi odotuksia, mitkä on osittain ihan, meille löytyy katetta ja kaikille sitten ehkä ei. Mutta siis mikä tulorekisteri on, niin se on tämmöinen valtion hanke, on tietojärjestelmähanke, mihin tavoitteena on, että kerätään kaikkia Suomessa työskentelevien tulotiedot. Työnantajat sinne aina palkanmaksuyhteydessä syöttää sisään tiedot siitä, mitä on maksettu ja miksi on maksettu. Ja tätä kautta sitten kaikki nämä palkkoja koskevat tiedot olisi järjestelmässä, ja ne saisi sieltä sitten kaikki tiedon tarvitsijat, Kela ja työeläkelaitokset ja työttömyyskassat, sun muut verottaja, kaikki saisit sieltä haettua näppärästi. Ja tavoitteena olisi tosiaan se, että työnantaja ilmoittaisi siis sinne jokaisen maksetun palkan vaan kertaalleen. Ja siinä olennaista on sitten tietysti yhtenäinen tulokoodisto, niin että kun työnantaja sinne maksaa, palkka koostuu palkasta ja koostuu kinkkurahasta ja ylityöllisestä ja mistä liian, niin ne kaikki koodataan sinne sit yhtenäisellä tavalla, jotta sitten verottaja, Kela, työttömyyskassa, kaikki saa sieltä sen informaatio, mitä tarvii. Kinkkurahan ja ylityöllisen, ne vaikuttaa eri sosiaaliturvalaihin eri tavalla, ihan osittain ihan perustelluista syistä. Ja tämän tulokoodiston tekeminen on yksi homma tässä. Ja ajatus sitten on, että tietojen hyödyntäjät hakee sitten yhdestä rajapinnasta kaikki nämä tiedot. Eli sinne valtavaan verohallinnon hallinnoimaan Katre-tulorekisteri-tietojärjestelmään työnantajat kaataa sinne kaiken datan, ja sitten Kelat ja muut imee sieltä sen, mitä itselleen tarvii. Ja sieltä saisi ajantasaisesti, yhdenmukaisesti ja niin kuin yksilöidysti ne tiedot niin kuin tavoitetilassa. Ja tavoite olisi, että 2019 saataisiin niin kuin järjestelmää tuotantoon, että siinä kohtaa rupeisi sitten palkkatietoa kertymään. 2020-luvulla sitten vähän laajennetaan järjestelmää entisestään, niin että siihen tulisi sitten palkkatietojen lisäksi myös etuustulot ja ehkä sitten myöhemmin sitten laajemminkin. Mutta tavoitteena tässä tietysti on yksi tärkeä on työnantajan hallinnollisen taakan keventäminen. Kun nyt työnantaja niitä samoja tietoja pikkasen eri muodossa, pikkasen eri jaottelulla raportoi verottajalle, raportoi sitten eläkelaitoksille, tapaturmavakuutuslaitoksille ja ilmoittaa henkilölle itselleen palkkakuitilla jotain tietoja. Hirveän moneen kertaan periaatteessa niin kuin samoja tietoja eri tavalla pakattuna työnantaja joutuu tarjoilemaan. Niin tässä mallissa, jos se sitten menisi niin, että se yksi ilmoitus, työnantajan yksi ilmoitus sinne tulorekisteriin riittää ja se kattaa kaikkien näiden tietotarpeet, niin sehän olisi työnantajan kannalta ihan kiva juttu. Mutta tietysti sitten se ensimmäinen ilmoitus sinne tulorekisteriin niin pitää olla sitten sen verran kattava ja yksityiskohtainen, että se kattaa sitten kaikkien tarpeet. Ja siinä on niinku omat haasteensa, että meneekö se liian yksityiskohtaiseksi sitten se ilmoitus. Ja sitten kun nämä tiedot on siellä rekisterissä, niin se tietysti mahdollistaa sitten tämän tietojen hyödyntämisen myös sosiaaliturvan toimeenpanon ja totta kai myös verotuksen osalta. Ja se voisi tehostaa sitten Kelan ja kassojen ja vakuutuslaitosten prosesseja. Eli jos nykyään vaikka tapaturmapäivärahaa maksetaan, niin siinä vakuutuslaitoksen pitää sitten työnantajat kysellä palkkatietoja ja sinne tulee sitten erikoista lippulappusta ja palkkakuittia ja muita, ja niitä yritetään sitten siellä tulkita ja miettiä, että mitä palkkaa on maksettu ja koska. Ja siinä on aika paljon semmoista manuaalista työtä, joudutaan edelleen tekemään palkkakuittien siirtelyä ja tämmöistä, ja niiden käsin laskemista. Ja tämä onnistuessaan tämä tulorekisteri sitten keventäisi sen
sosiaaliturvan toimeenpanonkin sitä hallinnollista taakkaa ja paperin pyöritystä. Nyt se on sitten työnantajan näkökulma, toimeenpanijan näkökulma, mutta tietysti tämä kansalaisen näkökulma on myös aika tärkeä. Ja siinä sitten tietysti niin kuin palkansaajaliike tietysti pitää tärkeänä. Me ollaan teidän ehkä kansalaisen, kun olette sosiaaliturvalaitosten puolella kumminkin. Mutta kansalaisille tässä pääsisi paremmin pystyisi seuraamaan omaa talouttaan. Tulisi tämmöinen oma näkymä omiin palkkatietoihin, joka erityisesti ihmisille, joilla on paljon rinnakkaisia työsuhteita, on niin kuin tämmöinen sen sorttinen silputyöntekijä, jolla on vaikka 10 työnantajaa, niin se, että ne saa yhdessä rekisterissä, niin helpottaa sitä omaa talouden seuraamista. Mutta iso asia on tietysti myös se sosiaaliturvan toimeenpanon yksinkertaistuminen. Eli jos kansalaisen ei tarvitse enää Kelalle lähettää palkkakuitteja moneen kertaan, niin kyllähän se on niin kuin suuri helpotus siihen omaan niin kuin yksilön näkökulmassa hallinnolliseen taakkaan myös. Harmaa taloutta sitten myös pyritään torjumaan. Kun tiedot menee ajantasaisesti, niin sieltä pystyy sitten poliisi ja vero ja muut seuraamaan, että onko maksut maksettu ja näin päin pois. Tämä on siis laaja hanke. Siitä tätä tulorekisteriä itseään koskevaa lainsäädäntöä on tehty ja sitä on, se on mun mielestä eduskunnassa jo. Ja sen tulora ei ole vielä. Keväällä tulee, niin just, joo. Mutta sitä on niinku sorvattu aika pitkälti sitä tulorekisterilainsäädäntöä, mutta isompi juttu on sitten sosiaaliturvalainsäädännön remontoiminen, yhteensovittaminen tähän tulorekisteriin. Kun tulorekisteriin sinne menee niitä tietoja, niin se tarkkuustaso, mitä työnantajat voi siihen kohtuudella edellyttää, ei välttämättä ole ihan sama kuin mitä nykysosiaaliturvaa tehdessä sitten jokaista yksilöä, niin kuin yksittäistä etuuspäätöstä varten on haluttu. Et nykyään on joitain etuuksia varten tarvitaan hyvin yksityiskohtaisia tietoja työajoista, tarvitaan yksittäisistä palkattomista päivistä. Ja tämän sorttisia niin kuin yksityiskohtaisia tietoja niin välttämättä sitten tulorekisteristä ei olisi saatavilla. Jolloin sitten, jotta se tulorekisteristä löytyvä tieto kattaa kaikki sosiaaliturvan niin kuin yleisimmät tarpeet, niin sosiaaliturvalainsäädäntöä pitää sitten siltä osin niin virtaviivaistaa niin, että sosiaaliturvan tietotarve ja tulorekisterin tietosisältö kohtaa toisensa. Ja tarkoitus, että tämä tehtäisiin sitä aika pitkälti kustannusneutraalisti niin, että joka sosiaaliturvalain sisällä vähän katsotaan, että mitä nykyisin käytettyä tietoa ei enää tulorekisteristä saisikaan, voisiko sen korvata jotenkin muuten ja yksinkertaistaa siellä sääntöjä niin, että sitten ainakin valtaosa etuuksista saataisiin maksuun puhtaasti tulorekisterin tietojen avulla. Ja tässä on sillä lähtökohtana, että etuuslainsäädäntö ei tulorekisterin varrella heikennetä, eikä sitä on semmoista pelkoa, että eihän tämä nyt johda siihen, että tekniikkaa edellä ruvetaan sosiaaliturvaa muokkaamaan ja heikentämään, mutta mä näkisin, että se on tavoitteena ottaa ne tekniikan mahdollisuudet käyttöön. Että se, että esimerkiksi sairausvakuutuksessa, vanhempainpäivärahoissa, meillä on päiväraha perustuu pääasiassa edellisessä verotuksessa vahvistettuun tuloon, jolloin katsotaan käytännössä pari vuotta vanhoja tulotietoja, kun myönnetään vanhempainpäiväraha, niin eihän se ole sosiaalipoliittisesti perusteltu ratkaisu, että käytetään vanhaa, vaan se oli sen ajan tekniikan sallima ratkaisu. Nyt on erilainen tekniikka, niin voisi sitten ehkä käyttää tuoreempia tietoja, ja se voi niin kuin kustannusneutraalisti tehdä. Mut toi sosiaaliturvan lainsäädäntömuutokset, niin se on vielä aika pitkälti vaiheessa. Ei nyt ehkä niin kuin aloittamista vaille valmis, mutta lähestulkoon. Mutta vahva usko, että se kuitenkin tapahtuu. No, tämän saman esityksen mä nyt olin ympännyt sitten näitä niin kuin yleistä työnteon kannustin ajattelua myös. Tässä on niin kuin erinäköisiä ehdotuksia, miten kannustinloukkuja purettaisiin. Kovasti on samannäköistä listaa kuin mitä tuossa ennen kahvitaukoa oli Maurilla, että eihän siihen ole mitään. Nämä meidän ehdotukset pääsee semmoisia, mitkä maksaa valtiolle. Verotulot pienenee tai etuusmenot kasvaa ja sitä kautta saadaan työnteko kannustavammaksi. Mutta sitä se kannustimien parantaminen kun pääsääntöisesti tuppaa olemaan.
jota byrokratian purkamista, mistä Hiilamo puhui, niin sitä myös ollaan niin pidetty esillä. Mutta se, mikä tässä on sitten tietysti tämä tulorekisterin näkökulma, on tämä viimeinen pallura meidän ehdotuslistassa, niin ajatus on, että tulorekisteriä soveltamalla, käyttämällä saataisiin sitten etuuksien toimeenpano virtaviivaistettu. Niin, että etuuksiin liittyvät, erityisesti työttömyysturvaan liittyvät maksuviiveet, se ennakoimattomuus, sen sorttinen byrokratialoukku, niin sitä saisi lievennettyä. Ja se edellyttää sitä, että etuuslainsäädäntöä muokataan jonkun verran, että saadaan se kaikki hyöty siitä käyttöön. Mutta mahdollistaisi sen, että se työllistyminen olisi ainakin byrokratian mielessä työttömälle helpompaa ja sitä kautta kannustavampaa. Eli kun tietää, että töihin mennessä ei tarvitse sitten enää palkkakuitteja ruveta lähettelemään ympäri kaupunkia, niin se ehkä sitä töihin menon kynnystä madaltaisi, vaikka taloudellinen kannustavuus sinänsä, siis euromääräisesti, siinä mitä Mauri laskeskeli niitä käppyröitä, vaikka se ei muuttuisi siitä yhtään miksikään. Että jos se yksilölle tuleva hallinnollinen taakka pienenee, niin byrokratialoukku pienenee, kannustimme tehdä töihin ehkä sitä kautta kasvaisi. Mutta siinä mielessä tässä on pitää niin kuin omat odotukset laskea realistiselle tasolle, että vaikka tämmöiseen tulorekisteriin mennään ja automatisoidaan tiettyä tiedon siirtymistä, niin ei kaikki byrokratia katoa, eikä ole tarkoituskaan kadota. Sosiaaliturvaan liittyy hyödyllistä byrokratiaa, mistä halutaan pitää kiinni. Et esimerkiksi työttömyysturvaan liittyy paljon semmoista työttömän kontrollointia ja työttömän seurantaa, työn vastaanottovelvoitetta, seurataan, onko ihminen päätoiminen yrittäjä vai ei. Tämän tyyppistä harkintaa ja byrokratiaa, joka kuuluu syyperusteiseen sosiaaliturvaan, niin sitä tulorekisteri itsessään ei poistaisi yhtään mihinkään. Ja siihen liittyvää byrokratiaa, ja jos siitä tulee byrokratialoukkua tai tämmöistä epävarmuutta työttömälle, niin se ei tulorekisterin takia poistuisi. Et tulorekisteri ei ole niin yhtä kuin joku perustulo, missä rahat tulee automaattisesti tilille, vaan se syyperusteisuus sosiaaliturvassa niin sinänsä säilyisi ihan ennallaan. Et se on niin erillinen kysymys, jos sitä haluaa poistaa. Mutta ylipäätään, mikä tämä kannustinloukkua, mikä niiden merkitys on, mistä niissä on kyse, niin näissä usein sitä katsotaan vähän niin kuin yhdestä vinkkelistä. Et sitä Maurin esitys, Kotamäen esitys, mikä oli erittäin niin kuin ansiokas ja hyvä, katsottiin sitä taloudellista puolta, miten taloudelliset kannustimet on työllistymiseen. Se on niin kuin tärkeä näkökulma, mutta se ei ole niin kuin mitenkään ainoa. Et sitä sosiaaliturvaan liittyy myös vahvasti syyperusteisuus. Eli ei ole vapaata valintaa työttömyyden ja työn välillä, vaan periaatteessa meillä on velvoite mennä sinne töihin. Jos töihin ei mene, niin työttömyysturva menettää. Et sitä kautta se on niin kuin myös tärkeä osatekijä siinä. Et vaikka taloudellinen kannustin olisi heikko, niin jos töihin on pakko mennä, niin kyllä sinne töihin sitten mennään. Et se pakko on niin kuin hyvä konsultti myös. Raha on myös ihan hyvä konsultti. Mut sen lisäksi on myös kulttuuriset tekijät hirveän tärkeitä. Tässä on Soininvaaran sitaatti, missä se pohti, että sosiaaliturvasuunnittelu ei ole se moraalittomampaa kuin verosuunnittelu. Niin, no, tavallaan noin, mutta jos meillä on vahva kulttuurinen normi, että työnteko on arvokasta ja työnteko on semmoista, mitä ihminen haluaa tehdä ja mitä ihmiset niin kuin vapaaehtoistakin tekevät, niin se helpottaa hirveästi sitä sosiaaliturvan rakentamista ja työn korkeaa työllisyyttä. Jos meille leviäisi semmoinen ajattelu, että sosiaaliturvalla eläminen on ihan niin kuin relevantti vaihtoehto, ihan kunniallinen ura on hyväksi käyttää sosiaaliturvaa koko elinikä, niin silloin meidän pitää sitä sosiaaliturvan näitä taloudellisia kannustimia tai sitten sitä syyperusteisuuden tuomaa pakkoa, sitä keppikannustinta vahvistaa. Et mä näkisin, että siihen työn tarjontaan vaikuttaa kolme tekijää. On se taloudelliset kannustimet, on syyperusteisen luoma pakko ja sitten nämä kulttuuriset tekijät. Joku näistä heikkenee, niin jotta saadaan sama työn tarjonta, sama työllisyys, niin muiden pitää vastaavasti vahvistua. Ja sen takia mä kovasti toivoisin, että
tämmöinen leppoistamiskulttuuri ei pääsisi leviämään, koska jos leviää, niin silloin väistämättä joudutaan sitä sosiaaliturvaa leikkaamaan tai joudutaan sitä syyperusteisuutta vahvistamaan, työttömien kyttäystä vahvistamaan, jotta pidetään se sama työllisyysaste. Mut tässä on tämmöinen tavallaan tiivistelmä siitä, että mitä haluaisin aina, että kannustin keskustelussa pidettäisiin mielessä, että se työ ihan oikeasti kannattaa ja työ aina kannattaa ja työtä pitäisi tehdä. Että ei levitetä semmoista niinku viestiä, että työttömän kannattaa jättäytyä työn ulkopuolelle. Tämä perustuu blogiin, minkä kirjoitin, kun Kelan pääjohtaja oli pitänyt jonkun puheen, mistä ainakin lööpit oli, että työ ei kannata työttömille, joka on mun mielestä aivan karseeta, että meillä on semmoisia lööpejä, millä annetaan ihmisille viesti, että pysyttele vaan kotona, se on ihan ok, se on sun edun mukaista. Ei se ole. Työ on terveydelle hyväksi, työ parantaa sitä omaa eläkettä, se yleensä parantaa sitä välitön toimeentuloa myös, se työ vaikuttaa siihen urakehitykseen ja tiedetään, että työttömyys periytyy. Että vaikka niin kuin oma ura ei kiinnostaisi, niin se, jos antaa omalle lapselle esimerkin pitkäaikaistyöttömyydestä, niin ei se lapsen työuraakaan niin kuin erityisesti vahvista. Et sitä on niin hyvin niin kuin selkeät muut syyt siihen työhön joka tapauksessa, joka takia pelkästään taloudellisten kannustumien ylikorostaminen on mielestäni vaarallista. Et pitää muistaa, että työ on paljon muutakin kuin pelkästään sitä Excel-taulukon laskentaa. Mutta tämmöinen esitelmä, eli siis kansallinen tulorekisteri, on mahdollisuus, mutta ei niin kuin ratkaise yksin kaikkia ongelmia, ei poista kaikkea byrokratiaa, mutta kyllä se sosiaaliturva mahdollistaa sen kehittämisen ja parantamisen. Kiitos. No niin, me ollaan jopa siinä määrin aikataulussa, että meillä on jopa mahdollista parille kysymykselle tai kommentille. Mä näen heti kaksi kättä pystyssä. Annetaan ensin. Sinne Jouko on ollut sen verran paljon äänessä, että Jouko voi nyt odottaa. Joo, kiitos esityksestä. Mitä kaikkia kielteisiä vaikutuksia tulorekisterillä voisi olla? Tulorekisteri, sen hyödyntäminen sosiaaliturvassa edellyttää muutoksia sinne, niin niissä muutoksissa, vaikka tehdään kustannusneutraalisti niin, että vaikutuksia olisi vähän, niin jotkut menettää, jotkut hyötyy. Esimerkiksi sairausvakuutuksen päivärahoissa, vanhempainpäivärahoissa, tällä hetkellä tulokäsite on sellainen, että päiväraha perustuu palkkaan, josta on vähennetty tulonhankkimiskuluja, esimerkiksi työmatkakulut. Työmatkakulut ei tulorekisteristä tule näkymään, koska työnantaja ei tietysti tiedä, että mitä kuluja ihmisille kertyy työssä käynnistä, jolloin todennäköistä on, että tulorekisterimaailmassa sairauspäivärahassa sitten tulonhankkimiskuluja ei enää vähennettäisi siitä palkkaperusteesta, joka sitten kustannusneutraalisti toteutettuna parantaa niiden päivärahoja, joilla on nykyään suuret tulonhankkimiskulut, ja pienentää niillä, joilla on sitten pienet tulonhankkimiskulut. Eli vanhempainpäivärahoissa niin ehkä suurissa kaupungissa asuvat vähän menettää ja kaukaa pendelöivät vähän voittaa. Mutta onko se sitten iso vai pieni asia, niin ei se kokonaisuudessaan kovin valtava juttu ole. Mutta tämmöisiä yksityiskohtia, missä joku häviää, niin löytyy varmasti paljon. Niin, onko kontrolli hyvä vai mahdollisuus kontrolli hyvä vai ei, niin se on mahdollisuus hyvään. Sillä välin, kun Pasi vie mikrofonia Joukolle, niin mä olisin oikeastaan kysynyt vähän, kun mä kuuntelen, tämä idea on mulle jotakuinkin selkeä, mutta mä en tätä teknistä perustaa tunne kauhean hyvin, niin kuinka niin kun kiveen naulattu tämä on, kun tätä nyt lähdetään tekemään, vai onko tätä niin kun joustavasti sitten mahdollisuus tulevaisuudessa muuttaa tulevien tarpeiden mukaan ja hyödyntää vaikkapa perustilin osalla? No sitä tietoteknistä arkkitehtuuria en tunne järin hyvin, ja siis kokemus nyt on näitä yleismaailman kokemus, julkisen sektorin tietojärjestelmähankkeet ei keskimäärin onnistu aina täydellisesti, mutta sinänsä siis varmasti yritetään tehdä niin hyvin kuin mahdollista, ja kyllä sen tiedon kerääminen, tietoa voi käyttää monella tapaa, kun se on olemassa. Että ainakin sosiaaliturvan muokkaamiseen tarjoaa niin kuin hyvät lähtökohdat, mutta miten sitä tietosisältöä ja muuta pääsee sitten muokkaamaan, niin en osaa sanoa, miten millaiseen toimittajaloukkuun tässä joudutaan. Joo, mä olisin vaan kysynyt siitä, en ole
aikaisemmin kuullut juurikaan mitään muuta kuin tämän nimen tästä tulorekisteristä, jotakin hyvästä. Onko se siis niin, että siihen ei ole mitään suunnitelmia, että se siihen tulisi muuta kuin palkkatuloja? Mä vaan meinaan, että se on sillä iso juttu, että jos haluttaisiin, että pantaisiin negatiivista tuloveroa tai jotain muuta, ja se tätä kautta hoidettaisiin, niin silloinhan sinne varmaan pitäisi tulla muitakin kuin palkka- ja sosiaaliturvatuloja, eli jonkinlaisia itsensä työllistämiä ja yrittäjätuloja ja niin edespäin. Joo, siis lähtökohta on, että sinne tulisi nyt vain alkuun palkkatiedot, myöhemmin sitten etuustulot. Yrittäjätulot ei olisi sinne tulossa. Ne on siinä mielessä hankalat, kun yrittäjätulothan ei, niitä ei varsinaisesti kukaan maksa. Ei ole semmoista niin kuin suorituksen maksajaa, joka sen sinne, tiedon sinne syöttäisi. Et yrittäjä itse voisi sinne tietysti jotain voittoja työntää, mutta toistaiseksi yrittäjän sosiaaliturvassa on ylipäätään lähdetty siitä, että oikeiden tulojen seuraaminen on hankalaa tai mahdotonta, ja sen takia sosiaaliturva perustuu sitten tämmöiseen arvioituun tulotasoon, siihen yrittäjän eläkevakuutuksen työtuloon. Ja siinä on niin kuin omat ongelmansa ja hyötynsä, mutta et siihen ei ole niin kuin tällä kohtaa ajatus, että tulisi muutosta. Mari Kuvalo Eläketurvakeskuksesta on ollut tässä tulorekisterihankkeen lainsäädäntötyössä mukana. Tosiaan, kuten Ilkka totesi, niin yrittäjän itse, nämä työtulot, mitkä on eläkkeen perusteena, niin ne ei sinne tulorekisteriin ole tulossa. Mutta kuitenkin, jos yrittäjä itselleen maksaa palkkaa, niin ne palkkatulot, koska verottajahan tietenkin tarvitsee verotuksessa niitä, niin nämä palkkatulot on sinne tulossa. Joo, erittäin hyvä täsmennys. Mä luulen, että me tässä vaiheessa kiitetään ja ollaan tietenkin hirveän niin kuin kiitollisia siitä, että pääsit näin nopealla varoajalla paikkaamaan Sinikka Näätsaarta, että se on ihan, tai sanotaanko, että seminaari olisi varmasti ollut huomattavasti köyhempi ilman tätä ratkaisuvaihtoehtoa, tai vaikka tämä ei ole ratkaisu sinällään, mutta niitä vaihtoehtoja, mitä se mahdollisesti sitten joskus tuo tullessaan.